julkaisija edustama herra Nishijima. Aloitetaan haastattelu ensin kysymällä hiukan näistä julkaisutarinoiden keksimisestä, eli teiltä on ilmestynyt uskomattoman suuri määrä tarinoita. Miten ideasi syntyvät? 先生はコメントキャリアを渡り数多くの素晴らしい作品が描きましたので、その作品のためのアイデアやインスピレーションはどのようにそれが作品は生まれたのですか？体験から来るのもありますけど、でもアイデアは机に向かってコーヒー飲みながら考えます。Eli joskus ajattelen ihan itsestään, mutta aika usein ne syntyy niin siinä pöydällä kuppanen kahvia ja siinä sitten pohdiskelen, siinä sitten aivosolukavasti kertaan. Mikä inspiroi sinua eniten? 先生には特にインスピレーションの源とかはありますか？コーヒー以外の。多分映画とか小説、こういうものから、自分の中に取り込んで出すんですけど、そういうなんか自分で面白いと感じたものからインスピレーションを得て書いています。Eli enemmän kahvin lisäksi niin tietysti katselen myös muiden tekijöiden elokuvia ja novelleja ja näistä sitten jos löydän joku sellaisen, että onpa se mielenkiintoinen ajatus tai idea täällä sillä kyseisen teoksen tekijällä, niin mä myös vähän otan sen itselleni sitten ja pystyn ammentamaan siitä sitten omiin teoksiin sitä inspiraatiota myös sitä kautta. No niin, tähän hyvin yhdistyy tuohon seuraavaan kysymykseen, mikä tosiaan oli, että katsotteko joskus tarkoituksellisesti elokuvia tai luetteko kirjoja inspiraation auttamiseksi? 先の質問とちょっとつながりがあるのですが、インスピレーションが得るために映画とか映画を見たり本を読んだりということはあります。映画の名前とか本の名前は映画はね、グラントリノっていうクリント・イーストウッドの、それで一本読み切りかけました。Joo, esimerkiksi elokuvista on tämä Clint Eastwoodin Gran Torino の車の名前だね。auton nimi pahoittelen tulille ja tuttu elokuva, mutta keneet tietävät. Clint Eastwoodin leffat muun muassa. Syntyvätkö ideat yleensä tarinan luonnosta vai hahmoista käsin? その作品の物語のアイディアはそのストーリーの主人にそっちから生まれますか、あるいはそのストーリーにつながっているキャラクターから生まれますか、どっちの方が大切だと思います？僕はキャラクターから入って、そのキャラクターが出来上がったらこのキャラクターはどう動くんだろうかっていうのに常に考えて、キャラクターと一緒に仕事をしてます。Eli ehkä voisi sanoa, että lähden näin niin hahmoista liikenteeseen, että ensin niin luon niitä hahmoja ja sitten alan pääsee niin miettimään, että miten nämä hahmot käyttäytyy sitten tässä maailmassa mihin heidät sijoitaan. Niin sitä niin mietin jatkuvasti sitten pohdin päälle sen mukaan sitten työskentelyä. Eli lähdetään luomaan siis hahmoista. Onko ensin luonne vai ulkonäkö, vai tulevatko ne samaan aikaan? Sen se var karaktär skulle säga vara Masulas on karaktärの性格か、それとも外見のことをどっちが先に考えますか？外見見て、これは敵役になりそうだなとか考えて、そうだね、外見見てからまずそのキャラクターの性格を考えて、こいつはこう動くんだっていうのをまず考えますね。はい、外見から入って。Ensin sanoisin, että lähden niin ehkä liikenteeseen enemmän siitä niin ulkonäöstä piirteistä. Jos luon vaikka sellaisen vähän niin vaiksen näköisen hahmon, niin sitten sillä on niin aika luontevaakin tehdä niin siihen niin ulkonäköön sopivaa roolia alkaa miettiä, miten hän niin just toimii
toimii niin kuin siinä Gigan maailmassa ja miten hän niin sopii siihen ulkonäöllisen aspektin kautta. Elikkä missä vaiheessa tarinaa te luotte pahikset? Kun Akiakin karaktär är barn, så nu aktuella Akiakin var storyn om itsenäisyyden skrivassa, det var så saiselle no maskaariaその作品。それはね、研修を図鑑がってきて研修を見てて、あ、これは悪役に使えそうだなっていうのを必ずその性質とかあんまり考えないで、要はその外見で、これは悪役になるなってそういう考えで作ってます。最初はそのキャラクターを作るので、それが逆にない存在。Eli tässä vähän niin sama linjalla tuossa aikaisemmassa kysymyksessä tosiaan, että ne niin syntyy ehkä sitä luonnon mielessäni jonkun tietyn näköisen hahmon, ja sitten on pohjattu, että tällainen hahmon niin sopisi ehkä hyvin pahikseksi sen ulkonäön kautta taas esimerkiksi, niin sitten sen mukaan sitä päätän, niin, että tästä voisi niin tehdä pahiksen tästä hahmosta, minkä olen suunnitellut. Eroako pahisten tekeminen sankareista? そのAkiakinのキャラクターと、例えば主人公のヒーローのキャラクターを作るのは、その作るプロセスには違いがありますか？やっぱり外見ですね。人間の顔とか、なんだろう、悪役になる犬の、顔とか、その作りによって、その犬の性質がどういうものであるかは知らないんだけど、ただ、これは悪役になるのって外見ですね。要はサタンがサタンの見えるように書くのと一緒です。Eli tässäkin taas tullaan tähän niin, ehkä niin ulkonäölliseen aspektiin justiin että tietysti niin hyvillä hahmoilla, niin esimerkiksi koirilla voi olla vähän tällaiset, miten tämän niin muotoilisi tällaiset vähän niin sankarimaisemmat, sellaiset niin lähestyttävät kasvot, kun taas pahiksilla sitten on hieman ehkä tällaiset vähän vakavailmeisemmät ja tällaiset sellaiset perinteiset pahiksen kasvot pikkasen silmät niin vihaiset ja näin. Niin, tällä erässä tietysti on niin näiden luomisessa taas tämä ulkonäön aspekti. Tarinoissa monet nuorista hahmoista kasvavat aikuisiksi. Onko hahmojen ulkonäön muuttaminen millainen prosessi? 先生の作品ではキャラクターが年を取って大人になるそのような描写もありますので、このキャラクターがその外見の年を取った時の外見が変わるのはどのようなプロセスでしょうか？目元が変わってくるんですよ。で、銀の場合はお父さんが目が大人の丸く描くと子供の目になるからちょっと細長くきつく描くとで徐々に成長するとその大人の目に細くなってくるそういう意味です。Eli joo, sehän on tietysti sellainen, mitä täytyy miettiä ja näissä on esimerkiksi just kun niin hahmot alkaa ikääntyä, niin just varsinkin niin silmiin kiinnittää erityistä huomiota, että silmät alkaa sitten vähän tulemaan niin avoimiksi, mitä enemmän sitä ikää tulee, niin sillä lailla esimerkiksi kun luotaan niin tätä ikääntymistä, niin tällaista esimerkiksi tarjoaa miettiä sitten, että miten se niin ikääntyminen silmiprosessina on ollut, niin tätä pyrkii myös kuvastamaan tällaisten muutosten kautta, mitä hahmoihin tulee. Miten päätät, kuka hahmoista selviää ja kuka ei? 生き残るキャラクターと死んでいくキャラクターはどう選びました？誰が死ん誰が生きる？どのようにそれを決めますか？今までは自分でね例えばジョンとかいっぱい人じゃ他人を殺してるじゃない、だから俺は死んでいいキャラクターだなってそういう考えでやってます。Minulla on sellainen aika hyvin niin kuin sellainen näkemys, että niin esimerkiksi tällainen hahmo kuin vaikka John, joka niin hän tappoi sitten monia ajattelen tällaista hahmosta ja tällaista vähän niin kuin, jotka on jo niin kuin tätä murhailua vähän tehnyt. No tällaisen voi varmaan tappaa siitä mahdollisesti siitä pois. Näin minä niin ajattelen näistä, että miten
sanoisitko, että se päätös muuttuu siinä tarinan mukana? Sä olet siis tähän niin kuin puolen päivänä. Niin, tarinan myötä. これに追記するので、これは誰が死ぬか生きるかはそのストーリーの中に合わせる。これはそれともずっと先から決められる。打ち合わせで次誰を殺すかみたいな設定でやってます。それはストーリー。Joo, mutta niin, tietysti se, niin se tarinaan niin täytyy tietysti sitä pohtia, että miten niin sopii siihen, että voiko niin hahmon tavoittaa, että niin siellä tietysti täytyy aina sitten pohtia, että miten se sopii siihen tilanteeseen. なんか誰か死んでいくと感動があるじゃないですか。それを書きたくて殺すって言い方悪いけど知らせるんですよね。Niin, että jos niin jonkun hahmon tappaa, niin siinä on tietysti niin lukijalle tosi liikuttuu, jos joku häiriörakas hahmo tapetaan, niin tällaisia täytyy aina sitten miettiä, että minkälainen niin impactilla mahdollisesti on sitten lukijakuntaan. Niin. Miten valitsette sarjan tulevat koirarodut? 銀河の世界で登場する犬種はどのように選びますか？そうだ、大体図鑑見たりね。図鑑見て外形からいろんな世界に載ってるじゃない。それをね、絵で見て、あ、これ使えそうだな、このキャラクターが使えそうだなって思うのをピックアップして、それで使ってますね。他にはあんまり理由はないですね。それは絵だけでそれ以外の研究とかは？いや、性格とかあんまり考えない。Eli pääasiassa mä valitsen nämä, että mä ehkä tutkin vähän, että minkälaisia koiroita on, niin etin kuvia niistä, että sopisiko tällainen vaikka nyt niin tarinaan tai tähän maailmaan muuten. Ja en niin sillä hirveästi muuten niin tutki esimerkiksi koirien, minkälaisia luonteita niitä tai tällaisia. Sitä teen sitten vähemmän. Onko jotain rotuja, joita ette tahdo Kingaan missään nimessä mukaan? Kinganの世界で絶対出したくない研修はありますか？ここまで。ないですね、今のところね。絶対出したくない。座敷犬、要は家の中でペットとして飼ってる小さなプロとかチワワとか。No ei varsinaisesti, mutta nyt kun mietin, niin ehkä tällaiset niin kuin perinteiset kotikoirat, ehkä vähän pienempiä niin kuin satoja tällaiset puudelit ja vastaavat, niin ehkä niitä täytyisi miettiä, että ottaako sellaisia mukaan. Te piirrätte lähes joka viikko yhden luvun, eli 20 sivua. Millainen on teidän tavallinen työviikkonne tai päivänne? 先生はほぼ1週間で最低に1話ぐらいの20ページぐらいの漫画を書きますが、普段の1週間の仕事、あるいは1日の仕事はどのような1日はあるいは1週間ですか？大体今はね、昔は一晩っていうか1日に10ページぐらいかけたんだけど、今はだんだん遅くなって5ページ、せいぜい5ページぐらいですね。で、大体月曜日から始めて金曜日に終わるんですよ、1話が20ページがね。で、土日はみんな休みだから、僕の場合は1日前に終わってみんなに渡すんですよ。だから木曜日終わらせて金曜日でみんな終わる。そんなローテーションでやってます。No aikaisemmin mulla kävi niin, tai tein niin, että mä sain oikeastaan kaiken yhdessä illassa suurin piirtein tehtyä, mutta nykyään, kun tämä työprosessit on vähän erilaisia, niin mä pyrin siihen, että niin saisin tehtyä nämä niin sivut valmiiksi sillä lailla, että ne olisi niin maanantaina aloitettaisiin niin torstaina olisi sitten valmissa niin tähän niin pyrin sitten, että just saisi sitten muun ryhmän kanssa sitten muut sitten niin levätä sitten tullaan kohti viikonloppua. Siihen pyrin näissä mun työskentelyssä.
tarkemmin, miten aloitatte uuden luvun tekemisen? 新しいその仕事を始めるときはどのように始めましたか？月曜日のこと。土日に僕はネームってストーリーを作るんですよ。でそれで土日にできなかったら1日月曜日になったりすることもあるんだけど、それをみんな合わせてどこかでね、うまく徹夜したりして、金曜日に上がるようにしてます。Usein viikonloppuna aloitan vähän työstämään se oma hommani niin sille ensi viikolle. Ja joskus saattaa olla sellaisia tapauksia, että niin kun vedetään sitten siinä alkuviikosta aika kovalla sykkeellä, ehkä vähän pidemmällekin sitten. Ilta on mennyt joskus työpäivät. Yritän se sillä tavalla, että olisi sitten niin siihen viikon loppua kohti mennään, niin olisi sitten hyvin saada valmistaa. Entä onko teillä mitään rituaaleja, kun te aloitatte työt? Esimerkiksi, että kuuntelisitte musiikkia tai järjestätte teidän työpöydän valmiiksi? Sagi on esimerkiksi何かリチュアルが例えば音楽を聴いたり自分の机を整えたりそのようなルーチンってありますか？いや別にYouTube 見たりはするんだけど、それがあるとそれずっと見ちゃうと仕事にならないから、まずテレビは消してでネームをやるんですよ。それをテレビ消したらネームがそれができるんですよね。テレビは YouTube とか、民放でもいいんですけど。ehkä ei välttämättä sellaisen rutiinia, mutta mulla on tällainen paha tapa, että jää vähän tuijottelemaan TV:stä tai YouTubea sitä kautta, niin tällaisia pitää aina varmistaa, että mä laitan sen TV:n kiinni ennen kuin mä alan oikein työskentelemään, niin ehkä sitä voi joku pitää sellaisena pienenä rutiinina tapana. No niin, moni meistä varmaan voi tuohon samaistua, kun pitää tehdä jotakin tärkeää. Millaisia välineitä käytätte piirtäessä tai värittäessä? 漫画を描くときはどのようなツールや道具を使いますか？基本的にペン、つけペン、墨汁って知ってる？これはね、墨ですよ、墨。筆でこう書くとき。これですから。Eli sellainen kynä, mihin laitan erikseen mustetta, niin tämä on mun pääasiallinen työkalu, mitä käytän. ペンにも種類があって、丸ペン、Gペン、カラーペン、何種類もあるんですよ。で自分に合った好きなペンを選んで、こんなJa tietysti niissä kylissä, näissä mitä käytän niissä on sitten eroja esimerkiksi minkälainen päämuoto niissä on mahdollisesti niissä kylissä, niin saadaan tehtyä sitten sellaista haluamaan jälkeen just sillä hetkellä, miten haluan liittää. 墨汁はね、自分で水で薄めたりするんです、書きやすいように。あんまり濃いと消しゴムかけた時にずれちゃうじゃないですか。下書きしてるから鉛筆で。だからこれは適度に薄めて書くんですよ。要は書くっていうのはこうやって書くのね。なんだろうな、ぐっと力を入れると太くなったりするペンがあるんですよ。それが G ペンっていうのを使ってます。裏返すと細く書けるし、そういうのもあるんです。
on sitten niin tällaisia myös vähän erikoisempia niin kyniä, missä niin pystyy vaikka niin erilaisia, niin siihen kynään laittamaan niin valmiiksi niin erilaisia, niin että päitä saa sitten käytettyä ja tehtyä niin just erilaista niin jälkeä. Silloin sitten valitet sen niin kynän siitä niin siihen yksittäiseen kynään, mitä sitten haluaa käyttää. Kiitos sensei. Seuraavaksi sitten, kuka on miellyttävin hahmo piirtää? Manga wo kaku toki wa ichiban karakteriとしては一番描きやすいキャラクターはいますか先生？いやみんな同じですね。ただ描きにくいのがいますよ。例えばカマキリとかいろんな長いこの鼻の先のところをねこう手でこう毛を一個一個描いてたんだけど、これが面倒くさくてね。Sellaista mielusta ei niin kuin varsinaisesti ne on sillä lailla periaatteessa niin ihan niin sama piirtää. Mutta sitten niin kuin, näitä niin vaikeasti piirrettäviä hahmoja, niin niitä kyllä on, että jos on vaikka sellainen design niin tällä kamakirille, niin tällaisella hahmolla esimerkiksi niin kuin, tämän hahmon se kuono, niin on siinä sellaisia etäleitä, että sen piirtäminen on jossain sellaisessa vähän monimutkaista sitten niin sitä aina harmittaa välillä. Onko sinulla jotakin hahmoa, joka on vaikein piirtää tai epämiellyttävin piirtää? No, tää varmaan tuli tässä sen se onnistui vastaamaan. Niin kyllä vai. Kamakirin tyyppiset hahmot, joilla on tällaisia vähän niin kuin detaljeja niin justiin sellaisia, mitkä pitäisi sopeuttaa niin muuhun, mitä siinä mangassa tapahtuu. Kyllä vai. Onko jokin hahmo muuttunut vuosien varrella paljon piirroksellisesti? 漫画が続くそのうちにキャラクターがそのキャラクターの撮り方が変わったことがありますか？スタイル的にはあります。若い時に描いたのと、年齢がいってからそのキャラクターを想像して描くじゃないですか。前のやつを見ないで。そしたらあれこんなに違ってたっていうのがありますよね。それはもうそこら辺は勘弁してほしいんだけどね。それはそのキャラクターが分かった、それと先生が分かった。Joo, joskus tulee vähän tällaiset, piirsin vähän hahmon eri lailla nuorempana kuin sitten muistin näin vanhempana, niin siinä se piirros tuli sitten kehittyi ihan luonnostaan. En muista enää, että miten sen niin tarkalleen olin sitten niin piirtänyt silloin nuorempana mahdollisesti, niin tällaisia niin voi tulla luonnostaan, että hahmo sitten jollain lailla niin ulkonäkö kehittyy. 一つね、読者から指摘があって、会見の尻尾は下がらない、常に上がってるんだ。なぜか知らないけど、下がってたの、書いてある。それがね、会見、保存協会の会長から手紙が来てね。で、それに僕が答えて手紙書いたら、丁寧に書いて何も知らないただの漫画付きのやつのおじいさんに、高橋義恵はちゃんと演じをくれたっつってね、喜んでました。いいこと教えてもらったんだね。Joo, tällainen on esimerkiksi ollut, että hahmolla mahdollisesti niin vaikka on niin kuvannut sen aikaisemmin, että häntä niin, no silloin pystyyn päin viipottaa, niin jossain vaiheessa on se saattanut tulla, että häntä on yhtäkkiä niin vähän sellainen lahaampi malli. Niin tällaisesta esimerkiksi on sitten saanut niin lukijoilta, mitä en ole niin pystynyt välttämättä suomon tällainen muutos on sattunut, niin on se saanut lukijoilta, että olipa hyvin huomattu, niin pystyisi heille sanomaan. Ja he on sitten tällainen hyvin iloisia, että on heille vastannut niin henkilökohtaisesti tällaisessa tapauksessa. Eli omistautuneita faneja on siis. Kenen hahmon ulkoasuun olette erityisen tyytyväinen? 銀河シリーズのキャラクターの中に特に自慢しているキャラクターのデザインはありますか？銀河シリーズの誰でも自慢のキャラクター、これはすごく描かれているとか。
海三兄弟の赤虎だっけなんか自分ではあんまり覚えてないんだけど、要は熊と戦って自分を犠牲にして死んでいく犬がいるんですよ、仲間を助けるために。赤虎っていう甲斐犬でしたね、確か。甲斐犬っていう犬、日本犬。その尻尾がさっきね、下がってたらダメでしょって言われて、動いてるときは必ずこうどんな時も鎌のように尻尾が上がってる、そういう犬らしいんですよ。それもね、要は甲斐三兄弟の赤虎っていう、要は赤兜の目と自分を引き換えに死んでいくんですよ。片目だったから赤兜は。それでなんか穏やかっていうか、自分でも泣いて書いたんです、かわいそうだから死ぬシーンをね。この赤虎ですね。Joo, ja tällainen hahmo Akatora kolmen veljeksen. Akatora, niin hänellä just oli tällainen, niin kuin, että pyritään niin kiittämään hänen niin häntänsä ja kiittämään niin varsin huomiota. Se oli sellainen hieman niin ylevä tuota ja sellainen niin pystyynpäin suuntautuva, ettei mikään laahava häntä just mikä niin tuli esimerkiksi äsken. Niin, tällaisia, niin, että pystyy niin piirtämään sen hahmon tällä elävästi ja niin kiinnittämään huomiota sen vetäjän tällaisista. On varsin ylpeä tämän tyyppistä hahmoista varsin. Rajoittaako kuiden käyttäminen tarinan hahmojen ilmeiden tai taistelujen luomista? キャラクターは大体全部犬ですから、みんなのシリーズで、それは制限することになりましたから、例えばその顔つきとか、確かに犬ですから犬しかないですから、人間じゃないから犬しかないから、それはそれについて僕はね、犬だけど人間だと思って書いてるんですよ。人だと思って、ヒューマンだと思って。犬をだから犬とは思って書いてないんです。だからセリフもあるでしょ。セリフ犬は話すから。だから全て人間に置き換えて、この犬だったらこういう生き方をするんだとか、そうやって思って書いてるんです。だから思い入れは人間です。犬ではないです。Eli kun mä piirräilen nyt muutenkin teidän tarinaa, niin mä en varsinaisesti ajattele näitä hahmoja, vaikka ne on niin kuin koiria, niin mä en ajattele niitä niin kuin varsinaisina koirina, vaan mä ajattelen niitä niin kuin ihmisinä. Ja yritän pyrkiä tekemään sellaiset niin kuin, ihmismäiset ehkä piirteet vähän joissain tapauksissa, mutta myös niin kuin just kun näissä sarjoissa koirat puhuu, niin sellaisia niin pyrin sovittamaan niin sillä, että millä lailla niin tällainen ihminen, joka olisi niin tämä koira, niin puhuisi, niin tällä lailla esimerkiksi niin niiden persoonaa sitten kehittämään tätä kautta. Tuossa aikaisemmin jo mainitsit, että teidän virustyylinen on kehittynyt paljon vuosien aikana. Jos katselette vanhempia töitänne, mitä ajattelette niistä? 先生はここまで長いキャリアをしてきましたので、その間に自分のそのスタイルを確かに信頼していましたと思いますが、今昔若い頃に作った漫画を見ればどのような考えがご意見が下手くそだなって犬がすごい若い時下手だったんですよ、描き始めの頃ね。で銀河の前に白い戦士ヤマトっていう犬漫画描いてるんですけど、それ最初見たらね、ひどいなって思ってました。Kun katson aikaisempaa, niin tulee vähän sana, että onpas surkeita. Tein tosiaan siinä, ennen kuin aloitin hopeaminen tämän sidoisen Yamato-sarjan, missä myös oli koiria, kun niitä katselen, niin tulee kyllä sellainen fiilis, että olipas hirveä jälkeen. Eli pientä kriittisyyttä ehkä omaa työtä kohtaan. Onko jokin teos,
teos tai ajanjakso, jonka tyylistä pidätte erityisen paljon jälkikäteen katsottuna? 特に好きな作品がonko jokin teos tai ajanjakso, jonka tyylistä pidätte erityisen paljon jälkikäteen katsottuna? 何かの作品か、それとも先生の漫画家としての時期は、特に今見れば、後ろに見れば、特に懐かしいと思っているとか、そのようなストーリーか、その先生の仕事のした時期のビデオとかありました。銀河が終わってからね、銀河は4年続いたんですよ。で、それが終わってから、2年間そこで仕事がなかったんです。で、その後に徹底してアイデアを考えて、で、ガムっていう時代劇に犬の話を書いたんですよ。忍者と犬の話ね。ガム。で、そしたらね、それが半年ぐらいで終わっちゃったんですよ。最後まで書きたかったんで、なんかやめてくれって言われて、要は人気優先ですから、読者からのアンケートがないとすぐ終わっちゃうんですよ。そういうことです。それが最後まで考えたのになぁと思いながら残念でしたね。それは間に合っちゃう今懐かしく見ることですか？それともいや、最後まで書ききれなかった。途中で挫折しちゃったからもったいない話だなと思いながら。そうですね。そうです。それは成長になりました。漫画家として途中で終わらせる。いや、自分的には要は商業誌だから漫画って人気がないと生きられる、そういうことがあるからとても勉強にはなりましたね。常に人気を取ってないとダメなんですよ。Mulla oli siinä kun sain sen alkuperäisen Gingan valmiiksi, se meni sen 4 vuotta, niin sitten oli siinä pari vuotta ihan oikeastaan niin tehnyt mangakan töitä. Sitten sen jälkeen aloin miettimään niin tosissaan, että halusin niin saada taas hyvän niin mangan tehtyä, että sain sitten niin julkaisuun asti tämän Gamu-mangasarjan lehteen, mutta valitettavasti sillä ei ehkä ihan riittänyt tuo suosio sitten kuitenkaan loppujen lopuksi niin lukijakunnan keskuudessa, niin sitten päätettiin niin julkaisijan toimesta niin puoli vuotta vaan kesti. Niin se oli niin ajanjaksona ehkä sellainen vähän rankemmin, mutta nyt mä jälkeenpäin niin näin katselen, niin se oli sellainen, mistä niin opin hyvin paljon ja niin siitä tuli sellainen niin kasvun paikka ehkä itselle siitä kokemuksesta. Olisin kuitenkin halunnut sen kirjoittaa loppuun ja oli niin ideat siitä valmiina. Se oli sellainen niin kova paikka, mutta kasvatti ihmisenä ja mangakana. Japanissa mangapiirteillä on usein apulaisia, assistantteja, jotka auttavat mangan tekemisessä esimerkiksi taustoja piirtämällä tai mustia kohtia värittämällä. Millaisia töitä he tekevät mangan parissa? 現在の漫画の業界では、漫画家にはアシスタントがたくさんいますよね。そして、そのアシスタントはどのような仕事をされていますか？うちの場合はほとんど背景ですね。犬を描かせると、足の格好が変だったり、なかなか犬って難しいみたいで、みんなが描けないんですよ。で、僕は人間描くのは最近すごい苦手になってきてるんで。で、人間が出てきたらアシスタントに任せるんだけど、なんかね、犬はどうしても小さいのに全部自分で描かないと納得いかなくなってきましたね。はい。そういうことです。人間はアシスタント。顔は自分が描きますよ、ちゃんと。人間も。はい、わかりました。Eli pääasiassa mä itse teen suurimman osan niistä koirista, mitä ilmestyy, koska olen huomannut, että niissä on ehkä vähän ne on silloin vaikea ehkä niin piirtää, jos ei ole tottunut, että se tulisi niin oikeat muodot sellaiset, kun halutaan. Niin, pääasiassa piirrän ne itse. Ihmisten osalta usein pyydän, että assistantit tekisivät niin ehkä ihmisten muodot sitten taas puolestaan.
heitä tietysti pidän itse niin ihmisten kasvot niin ne niin alkutekijät siihen niin ihmishahmolle niin kerran yleensä sitten assistentin tehtäväksi. Onko teillä ollut pitkäaikaisia assistentteja, jotka ovat olleet mukana useammassa sarjassanne? Nagainen assistent Sirisu今流れ星金が今までいるアシスタント、流れあるようにやったアシスタントはいますか？います。18で入ってきて、もう今63歳で、彼が描けるだろうと思って、彼は犬は乗れるんですけどね、犬は最初から描かせるとやっぱりなんかおかしいんですよ、自分から見て。高いんですよね。だからもっと流れるように描けないのかっていつも言うんだけど、いや僕は無理ですって言われて、犬を描けるってなかなかいないでしょうね。そういうことです。そしてこのアシスタントはその仕事はどのような仕事でした？車とかね、いろいろそういう得意なの、あと自然が得意なのとか、でも車とかメカとかね、家とかそういうのが得意なやつとかいろいろあります。Joo, on itse asiassa ollut tällainen yksi vähän pitkäaikaisempi assistentti 80-luvulta asti. Tämä assistentti tämä nyt 62 vuotta. Hän on ollut hyvin pitkän aikaa sieltä asti mukana ja hänellä on tosiaan niin tehtävillä sitten tässä niin mangan taustojen teko esimerkiksi niin, jos vaikka on jotain niin taustalla kasvillisuutta tai autojen näkyy vaikka mangassa, niin hän täyttää niin tällaista taustaa sinne mangaan, niin hän on sitä niin tehnyt tämän koko ajan tähän asti. Yksi assistenteistasi piirtää The First Wars ja Walking John Kuunnasarjoja. Millainen rooli teillä on näiden sarjojen tekemisessä? Sen on historian assistanto Jackie Magnusson tämän se on vasta vuosi tuohon Walking John tuli mangalle. Se on彼はね、途中で、2年ぐらい前に辞めたんですけど、その時になんかその銀河のギャグ漫画を描いてて、で僕がいいじゃん描くんだなって、でそのまま書かして今もそのまま地方に親の面倒を見ると言って四国っていうのがあるんですよね、日本に。そこに書いてるんですよ。で今そのギャグ漫画を書いてるんです。銀河シリーズのなんだろう。ワンケンチョンですよ。僕見てないんですけど、なんか書いてますね。今はもう先生のアシスタントは2年前。その子はギャグ漫画だからまあいいかって。今はギャグ漫画です。Tarkalleen ottaen sen verran, että ei niin ole suoraan ehkä enää assistentti tämä henkilö, että hän on 2 vuotta sitten lopettanut. Silloin hän niin siirtyi takaisin niin kotiin Shikokun seudulle niin huolehtimaan sairaasta vanhemmista. Niin, siinä sitten hänellä tuli tällainen idea, että voisiko niin alkaa tehdä tällaista spin-off-mangaa, niin siitä sitten on niin lähtenyt sitten oli tässä kysymyksessä tuolla joku vielä. Millainen rooli teillä on näiden sarjojen? Hänellä ei oikeastaan niin vuosien saada anna kallumaan, että selvä, anna mennä. Onko jokin tarina tai idea, jota et ole vielä toteuttanut, mutta haluaisit? ここまで実現にされていない、でもできればしたい、そのようなアイデアや考えがありますか？みんなについて実現にしたいアイデアとか、まだ書いてないアイデアとかです。いや、今手いっぱいだな。そっか。大輔とカズちゃんっていうのは登場人物出てくるんだけど、その恋愛のものを書こうかなって。で、何枚か書いたけどダメだったんですよ。そうですか。Nyt on käyttänyt muutenkin töitä, niin en ole sitä hirveästi miettinyt, mutta on nämä hahmot niin kuin Daisuke ja Kazuchan, niin
oli vähän sellainen, että haluaisin ehkä niin heidän niin sitä romanttisuutta vähän niin edistää, mutta siihen tuli vähän valitettavasti takapalkkiota käsittääkseni tuolta julkaisijan puolelta ehkä, että ei liikuta sinne tässä vaiheessa. Nyt ilmestyvä sarja Dina Densetsu Requiem. Kuinka pitkä tästä sarjasta on tulossa? 現在のシリーズのDina Densetsu Requiemはシリーズは長さ的には今の予定ではどれくらいでしょうか。まあ15巻ぐらいですよね。続けられるんだけどいやなんか20ぐらいでいくかもしれない。20ぐらい20巻ぐらいでいくかもしれないって言ってますよ。20巻20巻20巻は20冊わかりました。20 kirjaa niin pitäisi tällä hetkellä niin suunnitella tähän asti. Sen verran niin tulisi siitä nyt tälle sarjalle. Mutta jos mahdollista, niin pyritään tietysti tekemään enemmän. Saatan kuolla, jos tällä lailla. Dame. Kiitos paljon Sensei haastattelusta. Annetaan vielä raikkaat aplodit.